Tämän illan kierroksen saa kunnian aloittaa hahmo suoraan Suomen Siurosta, nimittäin kuljetusalan ammattilainen Rekka Liisa. Moro Niina. Moro Rekka. Se on kuule lakko päällä. Niin teillä oli lakko. Näin on. Mm. Ja kato kun mulla on lakko, niin terminaalin jätkillä on herkkulakko. No näinhän se on. Teillähän tosiaan on aika miesvaltainen ala, niin miten te naiset siellä oikein pärjäätte? No juu, kato, tiedätkö Niina, että tällä alalla raskasta on muutakin kuin kalusto. No varmasti. Nimittäin mieskollegat. Mä voin kuvitella. Joo, siis kuule, aina sitä läppimistä ja tytöttelyä. Mä haluaisinkin tässä kohtaa lähettää nyt terveisiä kaikille kuljetusalan miehille, että jos sä oot niin pieni mies, että sun tarvitsee naista vähätellä, niin kasvata itsellesi aisa. Oho, no niin. Justiinsa näin. No sit sä mä Rekka-Liisa kysy, että miten sä alun perin päädyit rekkakuskiksi? No käymällä koulutuksen tietty. Mm. 3 vuotta ammattikoulua, 600 tuntia ajoa ja erinomaiset paperit. Sitten mä menin Siuron kuljetukseen välitalon masalta kysyin töitä. No, tommoset paperit varmaan teki vaikutuksen. No ei se masa mitään papereita kattonut, kun ei se osaa lukea. Se katto kuulee ulkonäköä ja laittoi mut toimistohommiin. Toimistohommiin? No juu, kato, tämmöstä tää just on. Siis, tiedätkö kuule Niina, että välitalon masa, se on niin sovinistinen jätkä, että se kuvittelee oikeesti, että me too tarkoittaa mulle kans. Ja tiedätkö työnantajanakin se on vähän semmonen, että sitä kiinnostaa kyllä enempi tissit kuin tessit. No siinä olisi ollut lakkotorille hyvä slogan. No miten sä sitten lopulta pääsit ajamaan? No juu, kato, yhtenä päivänä mä kattelin toimiston ikkunasta, että mitä se masa oikein mälvää siellä. No se kato yritti saada sen täysperää mahtuun siihen B-porttiin. No, juu. Joo. Ja mä sitten katsoin, että tosta nyt ei tuu yhtään mitään, että siellä se ukko kuule nuppi punaisena Aisa linkussa vinkkaa sitä vehjettäen eestääs ympäri portinpieliä. Mä katsoin, että kohta nimittäin sattuu ja pahasti. No mitäs sitten? Tempasin masan nupista alas, löin vähän vaihdetta silmään ja tietysti ajoin ykkösellä vaunun porttiin. Oi! Ja hei, aattele! Mulla on heinää. No niin, tää oli masalle oikein. No, on se masa ihan ok jätkä, vaikka on meissä kyllä yksi aika iso ja oleellinen ero. No mikä se on? No hei, mulla on nää. Kiitos Rekka-Liisa!